Ne on niitä oman työn timantteja, ne hetket, kun huomaa, että joku lapsi pystyy avautumaan tai olemaan turvassa siinä tilanteessa. Minusta on melkein tärkeimpiä töitä, mitä koulussa tehdään, koska oppilas oppii ja kasvaa turvallisesti vaan silloin, kun se on turvassa täällä koulussa. Kiusaamistilanteissa aika usein on joku, joka jää yksin. Usein on kyse ryhmäprosessista ja siinä on myös silloin ryhmäroolit ja ryhmädynamiikka tosi isossa merkityksessä. Vantaalla otetaan tosi vakavasti jokainen kiusaamistapaus ja me puututaan ja halutaan puuttua niihin välittömästi ja meillä on siihen hyviä toimintatapoja. Ei mitään järkeä opettaa kertotaulua, jos sitä lasta kiusataan, ei se pysty ajattelemaan silloin mitään muuta. Kiusaamisesta kerrotaan yleensä yhdelle tai parille tutulle aikuiselle koulussa ja opettaja aina auttaa. Musta se oppilaan kuunteleminen on aina tosi tärkeää ja se, että me ei lähdetä etsiä syyllisiä, vaan me halutaan kuunnella ja keskustella niiden osallisten kanssa kaikissa tilanteissa. Ja sitten tehdä yhteistyötä myös sen perheen kanssa, että huoltajat on alusta asti mukana ja tietää tasan tarkkaan, mitä täällä koulussa tehdään. Me ei voida auttaa, jos me ei tiedetä. Eli kaikista tärkeintä olisi, että oppilaat itse kertoisi, jos ei oppilas uskalla kertoa, niin vanhemmat voi aina ottaa yhteyttä kouluun ja me kyllä aina autetaan niissä tilanteissa. Kouluissa on myös aina kiusaamisen puuttumisen tiimit ja mä oon meidän koulussa myös siinä mukana. Vaikeisiin pitkittyneisiin kiusaamistapauksiin puututaan niin, että lähdetään ensin yhdessä pohtimaan, että mitkä ne on ne juurisyyt. Kartoitetaan sitä tilannetta. Koulu voi saada kiusaamisen selvittelyyn tukea minulta. Aina niin kuin löydetään keinoja ja aina on löydettävissä niitä apuja siihen tilanteeseen. Kyllä mä oon nähnyt tosi monia oppilaita, jotka on niin helpottuneita siitä, kun se tilanne tavallaan loppuu ja sitten kun se oppilas tuleekin iloisena kouluun, niin se on kyllä ainoa, että miksi tätä kannattaa myös tehdä. Se on tosi tärkeää, että meillä opetetaan Vantaalla myös tunne- ja vuorovaikutustaitoja ja ne rakentaa oppilaille sitä kykyä toimia siinä vuorovaikutuksessa niin, että toista ei satuta. Ja mä ajattelen, että kiusaamisen ehkäisy ei ole oikeastaan sitä, että miten puututaan ikäviin tilanteisiin, vaan sitä, että miten ollaan toisen kanssa niin, että siitä tulee hyvää meidän välillä. He ovat vielä lapsia ja lapset vielä harjoittelee yhdessä olemista ja sitä me täällä koulussa harjoitellaan ihan joka päivä.